Joskus ollaan enemmän kännistä kuin joskus toisin ja joskus vähän. Mutta silti meillä on elämässä sama päämäärä. Kaikki on täydellistä. Kaikki on täydellisessä järjestyksessä. Loppupeleissä me vaan koetaan asioita. Me ollaan itse suunniteltu nämä asiat aikaisemmin. Nyt me vaan koetaan näitä. Ja se on makeeta. Sit kun sen tajuu. Sit sen näkee. Sen näkee ne kaikki vihjeet, sä vaan näet ne. Sä näet sen, niin miten ne asiat johdattelee sua tiettyä polkua pitkin. Näin makeeta elämä on. Älä tuulla koskaan elämässä siihen, että sä ajattelet, että se voisi olla joku toinen. Vaan näin. Se makeus. Se hienous. Miten just sun elämässä on.